Mä ajattelin heittää, mä näin niin kuin kameran ja tämmöisen liikkuvan kuvan välityksellä esitän keskusteluun yhden kysymyksen. Mä en tiedä, mikä on oikea vastaus, en tiedä, onko semmoista olemassakaan, mutta mä oon törmännyt tähän asiaan tosi usein. Ja se on semmoinen teema, että mä oon ajautunut semmoisen keskusteluun elämäni aikana monta kertaa, että esimerkiksi mulle on sanottu näin, että asiantuntijoiden johtaminen versus myyjien johtaminen on ihan eri asia. Mun mielestä kuitenkin niin kummassakin tapauksessa esimies tai johtaja johtaa ihmisiä, ainakin nyt toistaiseksi. Ihmisillä on tunteet ja ihmisillä on järki. Eli ne perusteet on sitä kautta ihan samanlaiset. Ja asiantuntijoilla ja myyjillä tai myyjällä, meillä on kaikilla joku perustehtävä tai joku tavoite siinä meidän työssä. Tässä saada aikaiseksi jotain. Myyjä saa aikaiseksi kauppaa, bisnestä, asiakastyytyväisyyttä, asiantuntija saa jotain muuta tärkeää aikaiseksi. Jokainen meistä niin kuin kaipaa sitä, että meitä arvostetaan, meihin luotetaan ja meidät hyväksytään. Plus sit se, että jokainen toivoo, on sit asiantuntija tai myyjä, että se johtamistapa ja johtamistyyli, jota esimieheni minun kanssa käyttää, olisi mulle sopiva. Mitä sä oot mieltä? Millä tavalla ero vai eroako asiantuntijan ja myyjän johtaminen? Olisi kiva kuulla.